No niin, Lada, liiga avaus takana ja voitokkaasti alkoi Lukkoa vastaan. Miltä tuntuu? No yllättävän hyvältä, että pitkä matka oli tähän päivään. Että tietysti kiva, että vielä voitettiin, niin tästä kivempi jatkaa. Että hyvä fiilis. Niin, siitä on pitkä aika, kun Blues-paidassa pelasit. Viimeksi taisi olla Länsiauto-areena silloin ja varmaan sillä lailla ihan tunteikas ja hieno hetki nyt palata, vaikka tämä kauden alku venykin nyt tänne lokakuun loppuun. No joo, ilman muuta, että fanit otti kivasti vastaan, siellä oli kuulemma plakaattia ja huudot kuuli, että hieno ele ja tietysti kiva olla näin hieno joukkueen kapteenina nyt täällä, niin ei tämä mahtavampaa, että tietysti ollaan vielä kumminkin aika alkuvaiheessa tässä kaudella, että, mutta suunta on nyt ihan hyvä, että saatiin tänään taas toi tappiokierre katkaissu ja huomenna päästään taas yrittämään voittaa. Niin, sä olit noin puoli vuotta tuossa nyt pelaamatta, se on aika pitkä aika. Millaiset omat tuntemukset nyt tällä hetkellä on heti pelin jälkeen? No, kroppa on ihan vastaanottavainen, että ei ole isompia kipuja eikä sellaista, että ihan hyvillä fiiliksellä olla. Että tosi kaukaa ollaan tietysti tultu, niin tässä on vielä paljon petrattavaa ja otettava kilsoja koneeseen, mutta hyvä näin. No, Blues takaisin voittojen tielle, se on tietysti tärkeä asia ja huomenna tosiaan kova haaste, niin kuin mainitsit, Jokerit tulee kylään, mimmosta vai odotat vähintäänkin yhtä tiukkaa peliä kuin tänään? No joo, eihän tässä liigassa tietysti helppoja pelejä olekaan, että saadaan huomenna vielä vähän enemmän yleisöä kuin tänään ja pannaan hyvät bileet pystyyn, että sieltä tulee laadukas joukkue vastaan ja saadaan kyllä panna parasta, jos meidän tavoittaa huomenna. Just näin, kiitos Lada. Kiitos.